vasemmalla Iina Latvala, oikealla Maura Paajanen ja puolustajina Mirva Laitinen ja Kira Virta. Näin, kaikki valmista, kello valmiina ja näin päästään sitten käyntiin. Ja heti lähtee Jemina Ruostila tekee maalin 4 sekunnissa. Nyt en tiedä mikä on maali nopeusennätys. Ainakin veikkaisin, että F-liigan ennätys siinä tuli, mutta onko salibändiliigassa tehty nopeampaa maalia? 4 sekuntia, Jemina Ruostila siitä suoraan aloituksesta ja lähtee siitä kantaa. Ja aika paljon siinä Ruostila saa tilaa, hyvä laukaus takaa ylänurkkaa ja 1-0, 4 sekuntia pelattu. Tässä vielä uusintana Ruostila lähtee siitä puolustajan jaloista laukoon ja sinne menee takakulmaan. Ja jos nyt voi sanoa, että joskus hyvän alun ottelulle saa, niin tässä varmasti sellainen oli. Jemina Ruostila 1-0. En tiedä, löytyykö. Kiviharjulle siitä